Halloween on aivan pian, ja sen kunniaksi mä ajattelin antaa yhden teemaan sopivan leffasuosituksen. Ottakaas. Eikä tää. No tässähän se. Scooby-Doo 2. Monsterit vapaalla. Kyllä. Olisiko mun Halloween-leffalistalla ollut jotain paljon parempaa? Kyllä. Ehdottomasti. Mut jostain syystä just tää leffa on taukoamatta kuiskinut mun korvaan melkein koko tämän kuukauden ajan. Ja ne, jotka ihmettelee, että miksi mä puhun ykkösen sijaan suoraan kakkosesta, niin mulla on teille 3 yksinkertaista sanaa. Nostalgia ja suomiduppi. Hei! Tyhmä. Se oli hyvä. Varmaan 85% mun videoista pohjautuu näistä 2 elementistä, joten totta kai mä hyppään suoraan ykkösen yli kakkosleffaan. Mä kyllä katoin ykköstäkin pienenä, mutta kakkonen oli mun selkeä lemppari. En oo kuuma. En mäkään. No mutta, mistä tää leffa sit kertoo? No Mysteeri Oystä tietty, ja kuten tavallista, uudesta naamioituneesta roistosta, joka niiden pitää pysäyttää. Mutta kuka on tämä mystinen naamiorikollinen, jonka suunnitelmana on luoda hirviökoneella kopioita tämän tiimin pahimmista ex-vastustajista? Epäiltyjä on monta, kuten esimerkiksi Mysteeri Oyn vanha vihollinen Jonathan Jacobo, jonka epäonnistuneessa vankilapassa uskotaan kuolleen. Ja ruumis katosi mereen. Tai sitten eräs toinenkin vanha vastustaja, Jeremiah Wiggles, joka itse asiassa oli Jacobon sellikaveri, kunnes hänet vapautettiin. Kuka se vessaharjan vei? Mutta epäilyt eivät pääty tähän, sillä listalla on myös muuan museon omistaja, Patrick Weasley, jonka museosta itse asiassa varastetaan kaikki aikaisemmin voitettujen roistojen puvut, jotta niistä saisi sitten tehtyä ihan oikeita monstereita. Mun mami. Mutta epäiltyjä on vielä lisääkin. Nimittäin myös eräs uutistoimittaja herättää epäilyjä jatkuvalla yrityksillään pilata Mysteeri Oyn maine. Tuo onkin tehtäväsi jengissä. Huolenasi on aivoton papatus. Kuka näistä 4, ellei enemmästäkin epäilystä, on oikea? Naamioroisto. Sen Mysteeri Oy aikoo selvittää. Porukka Kuusvillessä on voittamaton! Mun mami. Tämän suhteellisen lyhyen leffan aikana tää jengi ehtii seikkailla ties missä. Ne esimerkiksi käy tutkimassa aiemmin mainitun Jeremiah Wigglesin kotia, Teillä ei ole mitään asiaa Wigglesin maille! joka paljastuukin aikamoiseksi johtolankojen kaninkoloksi. Get it? Kaninkolo? Kani? Hemmetin. Tiikeri! Shaq ja Scoop ehtii käydä duokeikalla todistaakseen, että niistäkin on johonkin, koska Me mokataan. Daphneille tulee toisen asteen identiteettikriisi, näköjään myös Velmalle, koska se tekee näin, vaan tehdäkseen vaikutuksen mieheen. Kuka on sun mami? Mä tiedän, että sä oot, eli se onkin toi, joka oot sä. Naiset, am I right? Hei. Ja en tiedä, Fred kamppailee tokseen maskuliinisuuden kanssa. Haluatko jutella? Juttelu on nössöä. Miehet, am I right? Niin ja kaiken tämän keskellä nää ehtii esim. Viettää baari-iltaa, törmätä ties kuinka monen eri roistoon ja monsteriin ja tehdä jotain tämmöstä, samalla kun näitä vaihtoehtoisia epäiltyjä pääpahiksesta heitetään taukoamatta meidän naaman eteen. Suureen voiton hetkeen. Ei todellakaan pahimmasta päästä, mutta aika paljon pureskeltavaa alle 1,5 tunnin leffalta. En mä kumminkaan sanoisi tätä isoksi miinukseksi, sillä kyllähän nyt tämmönen leffa tarvitsee hyvän määrän menoa ja meininkiä. Hyvä, jos mä pienenä edes tajusin, kuinka nopeatempoinen tää on. Mutta nyt tälleen vanhemmalla iällä tätä kattuessa, tää leffa tuntuu kumminkin paikoittain aika ahtaalta. Mut hei, tää ei oo mikään vakava leffa-arvostelu. Mä oon vaan täällä jakamassa nostalgian ja suomiduppauksen ilosanomaa. Karme on mun toinen nimeni. Hei! Jos mä saisin pennin aina, kun Antti Jaakola duppaa live-action-leffan yhtä päähahmoista, joka on isossa vuorovaikutuksessa animaatio-otusten kanssa, niin mulla olisi ainakin 3 penniä. Se ei ole paljon mitään, mutta mä silti kieltämättä mietin tätä faktaa joskus. Tässä on mun mielestä ihan semmonen solidi duppi. Mikä on, enkä vakuuta. Jotkut vetää vähän kehnosti, mutta eikö se joskus oo suomiduppien suola? Älkää todellakaan oottako mitään uskomatonta suoritusta, mutta kyllä täällä on niitä duppaajia, jotka oikeasti tekee aina vaikutuksen. Hän on niin mahtava! Mun on kans pakko vähän avautua yhdestä tän leffan monstereista, nimittäin tästä.
Tämä oli mun lapsuuteni mörkö. Muumien mörkö oli mulle pienenä ihan semmonen chilli, mut tää tervatankki oli niin monen mun lapsuuden painajaisten päätähti. Mut muut monsterit, ne oli ihan ok. Mä oon aina tykännyt tän äänestä. Tää kohtaus ällötti mua pienestä asti. Ja mä en tainnut pelätä näistä ketään muuta, paitsi tätä 1000 terva. Onks tää leffa hyvä? Tää on ihan kiva, etenkin suomidubilla. Voi kun sä oot rasittava. Mä en kumminkaan sanois itseäni miksikään Scooby-Doo-faniksi, koska aika lailla vaan nää 2 leffaa ja tää peli oli mun ainoita kunnon kosketuksia tähän koko mediaan. Mut hei, vaikka mä iso fani ookkaan, enkä tajua kaikkea tämän leffan easter eggejä sun muuta, niin mulla on mun kultaiset lapsuusmuistot, okei? Ja ne kyllä aika paljon, ainakin mulla, pelastaa tätä elokuvaa, koska en mä tiedä pitäisinkö mä tästä yhtä paljon ilman nostalgiaa. Ja siis pitääkö kunnon Scooby-Doo-fani tätä hyvänä leffana? En tiedä. Tää on kieltämättä vähän ironista, että mä teen tästä videota, koska mä en tosissaan tiedä, että suosittelisinko tätä vaikka mun kavereille. Mut jos sä et vaan millään löydä yhtikäs mitään Halloween katsottavaa, tykkäät vähän kuivista vitseistä ja tykkäät myös nostalgisoida vanhohkoja suomiduppailuja, niin kato vaikka tää. Mut jos et sä halua katsoa tätä, niin sit kato tää. Joo. Ei kai tässä muuta. Kiitoksia kun katsoit ja hyvää Halloweenia. Tässä menis vaikka koko ilta, ja se kai kävis sulle. Mut me nyt laitetaan piste tälle, ja mennään